No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jonttoloksi ja tervetuloa uuteen videon pari. Tämä video aiheena on, että mä haluun karjoteltaan ja munamarkkinoille. Joo, tosiaan mä haluun oikeesti jo munamarkkinoille ja karjoteltaan. Mä olen odottanut sitä päivää, et saan mennä keikkoja katsomaan. Varsinkin Ivanin keikkaa olen odottanut, vaikka mä olin kuukausi heinäkuussa Ivanin keikalla, mut mä haluun oikeesti ostaa munamarkkinoita, jo aikaisemmin taas uuden peli pleikkarin neloselle. Ja metronin lakui aiheuttaa. Joo. Toivottavasti ensi kesän mä pääsisin markkinoille. Jos on niin, että mä pääsen, niin sieltä tulee sitten 12 tunnin live. Missä event? Joo. Sieltä sitten tulee varmaan 12 tunnin live veikkaisin. Tulee silloin ensi vuonna markkinoilla. Mä toivon, että mä taas näkisin toi Kukokulman kukkoterassin munamarkkinoilla. Ja ehkä kuvan siinä, jos pystyy.
Kyllä. Ai että, oispa ensi kesänä hauska kesäpäivä. Mä aina toivon niin. Joo. Ai että. Mä haluan oikeesti munamarkkinoille pitkästä aikaa. Mä olen viimeksi käynyt 2019 kesällä. Mun piti mennä 2020 ja 2021. Mut tää korona tuli ja pilas kaiken. No joo, ei voi sit mitään. Mut joo, se on moro.